varsinkin alakouluajalta ehkä eka, mikä tulee mieleen, on se, että kun mä olin pienessä kyläkoulussa, meitä oli vain 3 opettajaa ja 60 opiskelijaa tai oppilasta, niin siellä oli aika vapaata touhuta ja temmeltä. Välituntisin, niin kun pelattiin fudista ja sitten kun koulun kellot soi, niin fudispeli jatkui ja ei ollut kellään mikään kiire sisälle.